Joo, tervetuloa vaan minunkin puolestani nyt tänne kuuntelemaan tämä Väisäsen sukukokousesitykseni. Ja sitten tervetuloa myös siihen kuuelta, jos olette tulossa, niin myös tämä Kainuun sukujen vähän isompaa kuvaa kerron siitä Kainuun sukujen taustoista ja asuttamisesta. Mutta nyt sitten vähän DNA-testien pohjaa Väisesistä ja sitten mitä Väisesistä on saatu tuloksia tähän mennessä. Ja on tosiaan Kolehmaisen Ari ja tuossa on nyt vuosikaudet ollut mukana tässä Väisästen sukuseuran toiminnassa ja näitä alkuhistoriaa selvitellyt asiakirjoja ja sitten tämän DNA-testien pohjalta. Ja mulla nyt sitten on vuoden alusta myös ollut sivutoimisena väitöskirjatutkijana, eli siinä aiheena on nyt sitten tämä hyvin pitkälti sama, eli itäsuomalaisten sukujen alkuhistorian ja asutushistorian selvittäminen tämän isälinjisen YDNA-avulla. Ei tietenkään pelkästään YDNAlla, vaan se on apuvälineenä siinä perinteiselle asiakirjatutkimukselle. Ja tein niin kuin harrastuksista työn, eli tämä harrastuspohjalta sukututkimus lähti, ja sitten tein sen klassisen, onko se nyt sitten virhe vai ei, mutta ainakin nyt harrastus ja työ on yhdistetty samaan. Mutta tämä DNA-testithän tässä on nyt sitten sellaisena keinona, joka emme tämmöisiä asioita voitaisiin ilman mitenkään muuten tietää. Eli DNA-testit ei ole mikään irrallinen, eli me korvattaisiin sillä sukututkimusta, vaan ne toimii käsi kädessä. Eli otetaan DNA-näytteitä, ei summamutikassa, vaan sellaisista sukuhaaroista, väisesistä, joista me saadaan lisää informaatiota, mutta tietenkin kaikki näytteet aina vie eteenpäin, jos ei aivan lähisukulaisista ole kysymys, mitä ei välttämättä ole tarpeen sitten testata. Mutta miten täällä esimerkiksi nyt sitten, miten moni täällä nyt on näistä Kainuun väisesiä paikalla olijoista, johonkin Kainuun eri sukuhaaroihin kuuluvia? Ketkä tunnistaa olevansa sitten näitä Ylä-Savon väisesiä? Ja ketkä tunnistaisi olevansa Etelä-Savon väisesiä? Onko vielä jotkut, ketkä ei tunnista kuuluvansa mihinkään näistä kolmesta väiseshaaroista? Eli mihinkäs väisesi siellä esimerkiksi? Niin sillä tavalla, joo, kyllä, mutta ajattelin sukujuurien perusteella, että jos on johonkin, niin siihen. Mutta tosiaan, niin väisesistä on nyt sitten löydetty nämä kaksi päälinjaa, kaksi eri alkuperää olevaa sukua, eli käytännössä se Etelä-Savon Mikkeliseudulta lähtöisin olevat väiseset ja sitten Ylä-Savon väiseset, mutta kerron niistä sitten kohta tarkemmin. Eli ylipäänsäkin DNA-testi tuo sellaista tietoa, mitä me ei voitaisiin muuten saada. Eli muutenhan ennen DNA-testaustahan meillä ei ole ollut mitään muuta kuin se mahdollinen olettamus, että kaikki väiseset voi olla samaa alkujuurta tai ei ole. Mutta sitä ei tavallaan voi ilman DNA-testausta sanoa mitään varmaa suuntaansa, koska ensinnäkin asiakirjat alkaa vasta 1540-luvulta. Kaikkia sukulinjoja ei välttämättä pysty edes asiakirjojen perusteella niin kauas varmuudella tutkimaankaan, koska se muuttuu sitten kirjojen takana. Eli kun mennään 1600-luvulle ja taaksepäin, niin huomattavasti vaikeammaksi, koska verotuslähteet on se keino, millä tutkitaan, niin ne ei ole täydellisiä verrattuna kirjoihin sitten. Mutta DNA-tulokset tuo sen ratkaisevan menetelmän nyt siihen, että saadaan sellaista tietoa, joka on varmistaa tai kumoaa niitä olettamuksia ja tuo sitten sitä syvyyttä pidemmälle päästä ja paikkaa myös niitä aukkoja. Näitä DNA-testejä on 3 eri tyyppiä tässä, eli nyt käytetään isälinjaisia YDNA-testejä, kun tutkitaan jonkun suvun alkuhistoriaa ja taustaa. Ja minkä takia se johtuu siitä, että se Y-kromosomi DNA on se, joka tulee aina isältä pojalle, ja sen kautta me päästään sitten niihin kantaisiin kiinni. Totta kai tämmöinen sukututkimus on sitten miesvaltaista siinä mielessä, mutta niinhän se on sukunimenkin periytyminen suurilta osin miesvaltaista. Että se on tavallaan biologian asettama rajoite, että me ei voida tutkia mitään muuta linjaa niin tarkasti kuin sitä isälinjaa, koska Y-kromosomi DNA:ssa tapahtuu juuri sopivan verran mutaatioita, ja kaikki tämä pohjautuu, tämä analysointi siihen mutaatioiden eli muutosten vertailuun. Ne, keillä on eniten yhteisiä mutaatioita, muutoksia DNA-ketjussa, on lähempiä sukulaisia, eli ne mutaatiot on semmoisia korvamerkkiä, jotka antaa niitä oksia niille sukulinjoille, jotka yhdistyy lähempänä. Ja sen takia se on, me ei voida sille mitään, valitettavasti mieslinjoja voidaan tutkia tarkemmin kuin mitään muita linjoja. Isälinjisiä testejä on siis 2 tyyppiä, DNA-testejä 3 tyyppiä. Isälinjisiä 2 tyyppiä on se, että on nämä edullisemmat, jotka maksaa noin 100 tai noin 200 € testit, ja niillä saa
tuommoisen ajanlasku alkuun tai vähän jossain tapauksessa ehkä 1000 vuoden päähänkin, mutta yleensä jäädään kauemmas semmoisen yleiskuvaan, että mihinkä isompaan kokonaisuuteen se oma isälinja sijoittuu siinä asutushistoriallisessa kokonaisuudessa. Mutta siitä jää puuttumaan tämä tuoreempi ulottuvuus, eli varsinainen sukututkimuksen aikakausi ja tuoreempi asutushistoria. Eli käytännössä se viimeinen 1000 vuotta jossain tapauksessa voi ihan viimeiset koko 2000 vuotta puuttumaan. Eli ei päästä niinku siihen kiinni tavallaan siihen tuoreempaan, minne se sijoittuu, mutta saa jonkunlaista vihiä isossa kuvassa näillä 100 ja 200 testeillä. Ja noin 400 euron testillä saa sitten sen koko paketin siitä isälinjasta, eli myös sen tuoremman historian mukaan. Totta kai rajoitehan siinä on se, että jos sattuu kuulumaan sellaiseen linjaan, no Väisisissä sitä ei tavallaan ongelmaa ole, koska Väisiset kuuluu hyvin isoihin itäsuomalaishaaroihin, mutta jos on nyt sellaista linjaa, joka on esimerkiksi ulkomailta tullut tuoreemmin Suomeen, niin sieltä testivajetta on niin paljon enemmän ulkomaalaisissa linjoissa, että sieltä voi olla, että ei löydy niitä lähempiä testattuja sitten pitkältä aikaväliltä. Ja silloin ei välttämättä pääse kiinni muuhun kuin, että mistä maasta on vaikka se linja tullut. Jos vaikka mennään Keski-Eurooppaan, niin testausta on niin paljon vähemmän sieltä. Mutta noin yleensä, jos suomalaista linjoista kysymys, niin on paljon parempi tuuri siinä. Ja nämä tarkemmat testit ero suppeempiin on siinä, että niissä testataan pysyviä muutoksia DNAssa, kun suppeammat testit testaa sellaisia epäpysyviä muutoksia, jos tällä lailla ei mennä siihen sen syvemmälle. No, äitilinjainen DNA on sellainen, että sen voi ottaa sekä miehestä että naisesta. Isälinjasta testiä siis voi ottaa vain miehestä, koska se on miehen toinen sukupuolikromosomi, isältä tullut Y, niin naisten isälinja pitää testata sitten samasta mieslinjaa olevasta miespuolisesta sukulaisesta. Eli esimerkiksi sitten veli tai jos isä on vielä elossa, veljenpoika, näin päin pois. Äitilinjaiset testit tosiaan voi testata kummastakin, mutta se on huomattavasti karkeampaa se tulos. Eli sillä saa semmoisia 1000 vuoden sykleissä jotain arvioita se äitilinjan liikkeistä, mutta yleensä jäädään huomattavasti kauemmas kuin isälinjan testissä, koska mutaatioihin kaikki perustuu, niin se ongelma on se, että siinä mitokondrio-soluelimessä on paljon vähemmän DNAta, ja sen takia niitä mutaatioita muutoksia tapahtuu paljon harvinaisemmin kuin Y-kromosomissa. Ja sitten se on liian samankaltainen usein se tulos sitten, ja siitä ei saada eroja tehtyä testattujen välille niin hyvin. Sitten on nämä yleisimmin käytetyt serkkutestit, jotka on edullisia muutaman kympin testejä, ja niitähän tietysti paljon tehdään, varsinkin se MyHeritagein kautta, mutta niistä ei saa näissä kysymyksissä, mitä nyt vaikka selvitellään Väisisiä tai mitä tahansa suvun alkuhistoriaa tai asutushistoriaa, niin ei saa mitään hyötyä, koska siinä on kysymys siitä, että tutkitaan vaan sitä lähempiä eri asteen serkkuja. Voi sillä tulla vähän kaukaisempiakin serkkuja, mutta niistä ei koskaan yleensä päästä kiinni, mitä kautta ne on sukua, koska se meidän kokonaisperimämme sekoittuu hyvin nopeasti sitten. Eli siitä ei saada tällaista hyötyä ollenkaan irti, eli niillä halvoilla testeillä ei päästä tässä asiassa eteenpäin. Eli geneettinen sukututkimus kaikin puolin toimii semmoisena sillanrakenteena nyt sitten kohti sitä monitieteellistä sukututkimusta, jossa yhdistyy tämä DNA-testit, eli geneettinen sukututkimus, sitten perinteinen historian tutkimus, arkeologia, populaatiogenetiikka ja jopa kielitiede, kun tullaan kiinni siihen, että päästään näihin sukunimistön syntyyn itäisessä Suomessa. Ja tämä nimenomaan tämä geneettinen sukututkimus ja nämä kaupallisten firmojen testit, nimenomaan tässä tapauksessa nämä isälinjaiset Family Tree DNA-testit, joita minulla on testipakkauksia mukana, niin tuo paljon pidemmälle kuin nämä yliopistotestit, mitä on tavallaan ollut käytössä. Ne on niin sanotusti makrotasolla, eli siellä päästään ehkä suurin piirtein sille tasolle, mitä nämä suppeammat isälinjatestit. Mutta sitten me saadaan huomattavasti tuoreempaa historiaa selville näillä kalliimmilla isälinjaisilla testeillä. Eli siirrytään makrotasolta mikrotasolle, eli siinä niin kuin yhdistyy tavallaan se tieteellinen tutkimus, mitä yliopistossa on tehty, mutta sitten kaupalliset testit vie sen huomattavasti aikajanalla niin kuin tuoreempaa aikaa. Eli käytännössä se Family Tree DNA on se suositeltavin firma, koska se tarjoaa nämä kaikki 3 testiä, ja niitä testipakkauksia mulla on mukana. MyHeritagein testistä miehet voi selvittää tämmöisen YSEC-firman, jos on tehnyt MyHeritagein testin, niin raakadataan, kun lataa semmoisen YSECin GladeFinder-sivustolle, niin sieltä saa sitten päähaploryhmän, siis kymmeniä tuhansia vuosia vanhan päähaploryhmän, mutta ei muuta. Eli käytännössä se ei kerro mitään kuin kuulumisesta, mitä muutama ihmiskunta jakaantuu muutamiin eri haploryhmiin, jolloin se pääkirjain tunnus NIR, niin sen voi saada, mutta ei enempää, että se jää sitten siihen.
testi maksetaan noin siinä tilattaessa, mutta käytännössä kätevämpää on ottaa, jos testistä on kiinnostunut nyt sitten esimerkiksi tässä yhteydessä minulta testipakkaus, kun välttyy niiltä tullausongelmilta, koska ne tulee Amerikasta ja sitten ne pitää tullata niin tullessa kuin lähettäessä, mutta itse hoidan nyt tässä puolesta, kun olen nämä testipakkaukset tänne tilannut sitten. Tuossa kaaviossa näkyy tuo DNA-testien perusidea. Eli jokaisella on yksi suora isälinja, yksi suora äitilinja sinisellä ja punaisella olevat, ja suuri osa perimästämme on sitä niin sanottua autosomaalista DNAta, eli sekalinjaa. Ja isälinjaa tosiaan voi testata vain miehestä, ja tässä me nähdään, että miten äkkiä se kokonaisperimämme sekoittuu. Eli me ei päästä noilla sekalinjojen kautta omalla DNAlla pitkälle. Eli kun me mennään tuonne esivanhempien polveen, missä on 32 kappaletta esivanhempia, eli isovanhempiin, niin siellä meillä on 0-5% heidän DNAta enää jäljellä. Eli kaikista isovanhemmista ei ole jäljellä meillä enää DNAta. Joistakin on vähän, joistakin ei ole mitään. Eli tässä tullaan siihen, että miten nopeasti tavallaan häviää se DNA sieltä esivanhemmistamme, kun puhutaan kokonaisperimästämme. Totta kai kaukaakin on osalta vanhemmista ja esivanhemmista jäljellä, mutta esimerkiksi kun mennään sinne 1500-luvun lopulle, niin sieltä sukupolvista 10% on niin kuin esivanhemmista jotain DNAta meillä jäljellä, 90% ei enää ole. Eli niin ne ihmiset vaan katoaa sitten tavallaan ihmisten DNA tulevaisuudessa, tai joistakin nyt säilyy, mutta sen takia se Y-kromosomi DNA on se, mikä säilyy. Totta kai myös mitokondrio DNA äitilinjassa, mutta siinä ei vaan pystytä erottamaan niin tarkasti niitä vaiheita. Mutta Y-kromosomilla pystyy hyvinkin tarkalla tasolla saamaan kiinni. Ja se ei tavallaan ole niin, sen saa laajemmaksi kuvaksi siinä, kun ymmärtää sen, että kaikilla näillä esivanhempien suvuilla on ollut se Y-kromosomi, ja sillä voi päästä kaikkiin esivanhempien sukuihin kiinni. Vaikka jokainen mies voi testata itsestään vaan oman linjansa, niin minäkin olen testannut sitten kaikki muut. Esimerkiksi enosta on saanut äitini isälinjan, ja käytännössä tuolla kun on 32 noita esivanhempien sukuja tuossa polvessa ylimmässä, niin siellä ollaan siinä tilanteessa, että mullakin ei puutu niistä ihan kuin enää muutama suku testaamatta. Että tavallaan saa kokonaiskuvaa niin se suvun esivanhemmista sillä tavalla, kun etsii aina miehen siitä suvusta sitten testiin, vaikka itsestään voi antaa vain sen yhden näytteen. Eli sillä DNA-testillä voidaan tutkia ensinnäkin sitä suvun ja alueen asutushistorian taustaa. Ja tässä tapauksessa, kun väisesistä puhutaan, niin tietysti tämä on yksi keskeinen asia, eli halutaan tietää niiden väisesten tausta ja minkälaisen asutushistoriallisen kokonaisuuteen väiseslinjat kuuluu. Ja totta kai kakkoskohta on myös hyvin keskeinen tässä, eli halutaan tietää siihen sukunimistön syntyhistoriaan päästään kiinni. Eli milloin voidaan olettaa väisesten sukunimen syntyneen? No tässä vaiheessa tämä niin sanottu vanhempi väisisen suku, eli Mikkelistä lähtöisin oleva suku, jota nyt Kainuun väisesetkin edustaa, ja Keski-Suomeen ja Pohjois-Pohjanmaalle levinneetkin väiseset, niin näyttäisi, että 1300-luvun alkupuolella olisi nyt tämän hetken aika-arvioiden mukaan oletettavissa se kantaväisisen eläminen tai syntyminen sinne paikkeille. Sieltä lähtien olisi ollut tämä väisisen nimi sitten käytössä. Se ei kuuluisi niin kuin ehkä ihan kaikkein vanhimpaan savolaiseen nimistöön, koska on näyttää, että siellä 1100-luvun taitteessa ehkä on se ihan vanhin sukunimistö alkanut syntyä, että tavallaan ei kuuluisi ihan kaikkein vanhimpaan nimistöön tämän hetken tietojen perusteella. Kaikki se arviot pohjautuu siihen DNA-mutaatioihin ja mitä me vertaillaan niitä keskenäisiä tuloksia, mitä me saadaan arvioita niistä yhtymishetkistä niillä sukulinjoilla. Ja toinen on tietysti sitten se, eli mitenkä laaja se suku on asiakirjojen alkaessa ollut. Eli miten paljon sitä nimeä eri puolilla esiintyy, niin se totta kai myös vaikuttaa siihen, että miten vanhaksi sitä sukunimistöä voidaan olettaa minkin suvun kohdalla. Ja sitten tietysti nämä suvut alkaa muodostaa keskenään sellaisia ryhmiä, ryppäitä. Eli kun mennään sinne sukunimien taakse, eli sinne rautakauden loppupuolelle, aletaan mennä 1000 vuoden taakse ja sinne, niin sitten näitä sukuja yhdistyä keskenään. Eli esimerkiksi väisestenkin linja näyttää yhdistyvän sitten siinä 1000-luvun kieppeillä sitten sellaisia sukuihin, kun Savosta löytyviä Suhosia ja Rissasia löytyy Savon suvuista muun muassa siihen, joiden tausta on ilmeisesti Liikkasen suvussa
taas sitten alun perin ollut. Eli siitä alkaa syntyä, totta kai sitä löytyy siinä vaiheessa sitten Etelä-Karjala ja Kymenlaakson alueelta myös alkaa tulla erinäisiä sukuja, mitkä yhdistyy sinne 1000-luvun kieppeillä Väisäsen linjaan, ennen kuin on se Väisäsen nimi syntynyt, ja ehkä ennen kuin ne on sitten ollut siellä Mikkelin alueella myöskin. Mutta käydään sitä tuossa kaavion myötä vielä kohta tarkemmin läpi. Ja tietysti sitten voidaan tutkia myös tätä kolmoskohtaa, eli se sukunimien muutoksia. Ja nyt esimerkiksi asiakirjoista löysin, että 1600-luvulla näytti sille, että Mikkelissä, siellä Marjoniemen kylässä, joka olisi ihan se Väisästen tavallaan kaikkein keskeisin kantaseutu, niin siellä olisi tapahtunut 1600-luvulla muutos, että yksi Väisäsen haara on muuttunut Taivalantin nimelle. Ja nyt se sitten DNA-tuloksessa saatiin vahvistettu se Taivalantin suku, joka on tämmöinen mikkeliläinen suhteellisen pieni paikallissuku, niin se Taivalantit on tosiaan ollut Väisäsiä, mutta se on sitten muuttunut Taivalantiksi se nimi. Eli DNA:sta saatiin se vahvistettua, mikä asiakirjoista tuli vihjettä siihen, niin se sitten vahvistui. Ja vastaavia on löytynyt kymmenittäin savolaisissa suvuissa sitten. No 4. on sitten uudisasutusliike tässä, eli voidaan sitä savolaisasutuksen, toki se voi olla muutakin kuin savolaisasutusta, mutta tässä tapauksessa nyt tietysti keskiössä on tämä savolaisekspansio, eli millä tavalla ne suvut sitten liikkuu, eli miten niitä voidaan todistaa DNA-avulla niitä sukujen liikkeitä, eli mistä ne on lähtöneet, eli mikä on se lähtöpaikka ollut ja missä vaiheessa sitä on levinnyt. Ja nyt näyttää sille, että savolaisasutusta on levinnyt jo paljon ennen 1500-lukua, jolloin se varsinaisesti puhutaan sitä savolaisesta uudisasutusliikkeestä. Eli jo keskiajalla Savosta on lähtenyt linjoja varsinkin Pohjanmaan alueelle, eli siellä on hyvinkin vanhoja linjoja, jotka näyttää ja on savolaistaustaisia selkeästi, mutta ne ei ole enää paikallistettavissa asiakirja-aikana, eli on tapahtunut muuttoliikettä aiemmin. Ja 5. kohta on hyvin keskeinen tässä Väisästenkin projektissa, eli sitä suvun sisäistä puuta rakennetaan, eli me saadaan sitten niitä oksia selville, eli mitkä sukuhaarat on keskenään lähempää sukua, sellaista mitä ei asiakirjan pohjalta varmuudella voisi saada. Eli saadaan niin kuin rakennettu semmoinen runko, sukupuun runko, eli DNA asettaa tietyt raamit sille, mitkä sukuhaarat on keskenään lähempää sukua ja mitkä ylipäänsä on sukua, mitkä ei. Ja tietenkin kun silloin puhutaan DNAsta, niin silloin se on aina lahjomaton se tulos, eli sitä ei voi niin kuin sukututkimuksen perusteella muuttaa, että jos DNA näyttää toista, niin sukututkimus pitää niin kuin asettaa sen mukaiseksi sitten. Eli jos se näyttää, että nämä sukuhaarat ei voi näin lähellä yhdistyä, vaan tämä toinen on lähempää, A ja B on lähempää keskenään kuin kumpikaan sukuhaaralle C, niin se C täytyy haarautua jo sitten aikaisemmin kauempaa. Ja sitten tietysti voidaan paikata sitä asiakirja-aukkoa samalla, eli 1500-1600-luvulla, kun on hyvin puutteellisia ne asiakirjat, niin saadaan täytettyä sitä asiakirjojen aukkoa, eli voidaan löytää niitä yhteyksiä, vaikka dokumentit ei sitten osoittaisikaan sitä. No 6. kohta on myös tietysti hyvin keskeinen, ja tässäkin projektissa on nyt ensimmäinen tapaus tavallaan tullut vastaan tähän, eli voi tulla yllätyksiä vastaan, eli kun puhutaan isälinjasta DNAsta, niin tietysti meidän pitää aina muistaa se, että se tulos kertoo automaattisesti aina sen suoran isälinjan. Ja jos siellä suorassa isälinjassa onkin ollut muu isä kuin asiakirjoihin merkitty isä, niin silloinhan se linja johtaa tietenkin siihen mieheen. Ei välttämättä siihen aviomieheen, vaan se voi olla johonkin toiseen, kuka se biologinen isä on. Ja esimerkiksi nyt ihme kyllä, että näinkin paljon on 35 näytettä, tai oliko niitä jo enemmänkin Väisäsistä otettu, niin vaan yhdessä tapauksessa on tullut tämmöinen vastaan, missä näyttää, että siellä on jossain vaiheessa ollut biologinen katkos, kun se linja näyttää olevan Marttisten sukua sitten. Mutta se on sitten eri asia, että mistä se saa selville, koska se vaatisi taas verrokkinäytteitä. Ja oma taustanihan on se, että olen Pieksämäen sukuhaaran kolehmaisia, mutta koko Pieksämäen sukuhaaran kolehmaiset ei ole kolehmaisia isälinjaisesti, vaan meillä on 1600-luvun alussa tai jo 1500-luvun puolella ollut tämä tämmöinen yllätystapaus, eli siellä on naapurin mies isänä sitten. Ja siinä tapauksessa tiedät, että naapurin mies, koska kaikki ne osumat tässä vaiheessa löytyy hyvin lähialueen suvuista. Ja 10 vuotta on sitä mysteeriä yrittänyt selvittää, mikä suku se on. Ja nyt se voi olla lähempänä kuin koskaan ratkaisua, koska siellä on nyt Laakkosista on tullut sen verran läheinen osuma, mutta odotetaan se tarkemman tuloksen valmistumista, että onko Pieksämäen kolehmaiset Laakkosia alun alkaen. Laakkosilla oli kyllä talo siinä varsin lähellä, että siinäkin mielessä kävisi, mutta sitä ei voi sanoa varmasti ennen kuin se tarkka testi valmistuu Laakkosista. Että Onko tästä Väisästen Marttisista jotain lisätietoa?
No joo, ne marttiset on kuitenkin alun perin ilmeisesti reposia Puumalasta. Eli siinä on todennäköisesti myös ollut samanlainen tapaus jo aikaisemmin välissä. Eli Kangasniemen niinku marttisia, mutta ne ilmeisesti on niinku Puumalan reposia alun alkaen sitten. Eli siinä on käynyt kanssa samanlainen tapaus jo aikaisemmin välissä sitten. Eli tämmöisiä voi tulla vastaan joskus tuplastakin samassa linjassa. Että se marttisten linja se menee, mutta tosiaan ne näyttäisi olevan näitä Puumalan reposia alun alkaen. Tavallaan puhutaankin reposten linjasta siinä mielessä. Tiedätkö tarkemmin, mitä siinä olisi voinut tapahtua siinä? No ei sitä nyt voi sanoa, kun meillä on yksi ainoa näyte, eli se voi olla tapahtunut ihan 1900-luvulla, tai se voi olla tapahtunut hyvinkin varhain 1600-luvulla jo. Eli nyt ei tavallaan pysty sanomaan, mutta toisaalta marttisia ei siellä, se on nimittäin sitä Nurmeksen Pohjois-Karjalan sukuhaaraa, niin marttisia juurikaan siellä on esiintynyt, että se, siinä mielessä ehkä se juuri järkevämpi olisi viedä, että se on aika vanha ja tapahtunut jo Savon puolella sitten, missä olisi ollut niin kuin marttisia lähempänä, mutta ei siinä oikein muu auta, kun pitäisi saada joku verrokkinäyte. Niin se minunkin kohdalla oli, että meidän piti haarukoida niitä Pieksämäen kolemmasta eri haaruja, että saatiin selville, missä se katkoskohta on. Ensimmäinen epäilys tietysti aina tulee, että se on lähempänä, mutta ei se aina välttämättä ole. Mutta pitää muistaa, että on muitakin yllätyksiä voi olla, eli voi olla just näitä erilaisia mysteereitä. Eli ei välttämättä ilman DNAta ei pääse vain eteenpäin. Eli on joku 1600-luvun lopulla vaikka syntynyt esi-isä, joka vain ilmestyy johonkin talon vävyksi, eikä pääse kiinni siihen taustaan. Tai sitten hän on ruotusotamies, jolla on ruotusotilasnimi, eikä tiedä aikaisempaa vaikka nimeä ollenkaan. Tai muuttanut muulta paikkakunnalta, niin ei pääse vaan kiinni. Varsinkin läntisessä Suomessa tietysti on, kun ei ole sukunimiäkään, niin vielä vaikeampi päästä näihin tällaisiin kiinni. Niin se YDNA voi tuoda ratkaisun siihen, että napattuu kiinni niistä juurista ja pääsee sitten siihen taustaan kiinni. Käytännössä ennen näitä DNA-testejä, ja nyt puhun erityisesti näistä isällisistä testeistä, niin käytännössähän näitä vanhoja tutkimuksia ei voinut millään varmistaa tai kumota. Eli se jäi semmoisena ilmaan vähän leijumaan varmistamattomana se sukututkimus. Eli ei ollut mitään keinoa sanoa vaikka, että onko ne Väisästen vanhat sukuhaarat, jotka on jo 1540-luvulla niin kuin eri taloissa, eri puolilla asuu, onko ne sukua vai ei. Ei sitä tavallaan millään voi sanoa. Esimerkiksi joissakin vanhoissa sukukirjoissa on nähnyt niitä lausuntoja, siis ennen DNA-testejä tehtyjä tutkimuksia, että kaikki sen nimiset on samaa sukua, mutta eihän sitä mistään aidosti tiedä ilman näitä testiä, että onko ne samaa sukua vai ei. Että se on pelkkä olettamus, että turha sitä niin on mennä julistamaan. Että yleensäkin nämä ennakko-oletukset on sukututkimuksen pahin vihollinen, että hirttäydytään niihin vanhoihin teorioihin. Ja esimerkiksi niin kuin minäkin olen saanut paljon siitä joiltakin vanhoilta sukututkijoilta kritiikkiä, että ei saisi niin kyseenalaistaa näitä vanhoja näkemyksiä. Esimerkiksi Savon asutushistoriahan muuttuu DNA-avulla hyvin merkittävästi nyt. Näyttää sille, että Savossa on huomattavasti vähemmän Karjalasta tulleita linjoja, ehkä noin 1/6 vaan. Kun aikaisemmin oletettu, että Savo on pääosin Karjalan suunnasta asutettu, niin nämä linjat näyttää olevan selvästi vähäisemmät kuin mitä on oletettu. Mutta jotkut sanoivat, että ei niitä vanhoja tutkimuksia kyseenalaistaa, kun se kertoo näin. Niin tämä on just tavallaan se ongelma tässä, että jos tulee uutta tietoa, niin pitää olla tavallaan puhtaalta pöydältä valmis lähtemään siihen, unohtaa se, mitä on aikaisemmin sanottu. Se, mikä on kirjoissakin kirjoitettu, niin ei se automaattisesti ole totta. Tosiaan Väisäset asiakirjojen alkaessa on sitten yksi oma Savossa. Se on tavallaan tämmöiseen eteläkarjalaislinjaan kuuluu isossa kuvassa, mutta se nimi on selkeästi savolaissyntyinen. Eli Etelä-Karjalan puolelta missään muualla kuin Savossa ei esiinny Väisäsen nimeä. Et Väisäset kuuluu nyt siihen noin 1/6 savolaissuvuista, joilla on se eteläkarjalainen tausta. Kannaksen suunnasta Savoon ei asutusvirtaa näytä, ei YDNA:n perusteella ole osoituksia, vaikka aikaisemmin nimistön perusteella on oletettu, että Kannakseltakin on ollut Savon muuttoliikettä, mutta ainakaan isälinjojen perusteella sitä ei löydy, vaan se päinvastoin menisi sinne Etelä-Karjalaan, eli vanhan Lappeen Jääske, eli sinne Lappeenranta, Imatra, Taivalsaari-alueelle, sekä sitten myös Kymenlaaksoon näyttää löytyvän yhteyksiä, sillä just sillä 1/6 linjoista, johon Väisästen linja kuuluu. Eli se ei kuulu siihen Savon vanhimpaan asutus, ketkä on ollut Savossa vielä kauemmin, vaan nämä Väisästen linja olisi tullut sitten joskus 1200-luvun tietämillä tai vähän aikaisemmin. Todennäköisesti kuitenkin niin kuin 1000- ja 1200-luvun välillä. Eli sinne
Mikkelin seutuville ja se Marjoniemi näyttää se kaikkein keskeisimmälle alueelle, kun käydään ne kohta ne kantatalot läpi. Ja 1300-luvulla on ainakin se nimi sitten todennäköisesti syntynyt. Siellä alkupuolella voi olla vähän vanhempikin se nimi. Ja siellä olisi 7 taloa tosiaan vanhimmassa maakirjassa näitä Marjoniemen tienoilla näitä väisesiä. Ja Hirvensalmen Väiselän saaresta löytyy se yksi Väisesen talo. Ja nyt DNAn perusteella on saatu tavallaan ryhmitettyä niin, että meillä on tavallaan pari kokonaisuutta näitä Mikkelin alueen väisesiä. Yksi on se Hirvensalmen tavallaan haara, joka on samaa. Ja sitten meillä on vielä se Virtasalmen haara, joka on sitä samaa. Eli Virtasalmen Väisellä on se yksi. Mutta se ei tosiaan esiinny vielä asiakirjojen alkaessa ihan, vaan vasta 1552 ilmestyy. Todennäköisimmin syy siinä on se, että se on tavallaan tämä Heikki Väisänen ollut niin nuori. Eli hänen isänsä on todennäköisesti kuollut varhain. Ja siinä ei tavallaan ole ollut aikuista väisesmiestä. Eli siellä on joku ollut isäpuoli tai joku vastaava, kenen taloudessa nämä Virtasalmen väiseset on ollut, sen takia ne ilmestyy myöhemmin. Mutta DNAn perusteella ne on selkeästi jo keskiajan puolella omakseen haarautunut linja, ja varmaan olleet jo sillä Virtasalmella, tai siis siinä vaiheessa se tietysti on ollut tavallaan sitten Juvaa se alue, eikä Virtasalmea ja myöhemmin Pieksämäkeä, mutta jos puhutaan siitä, mikä tavallaan se tunnetaan, mikä Virtasalmen pitäjä välillä oli, niin se sitten. Eli tavallaan nämä 3 on ne keskeistä, mutta selkeästi vanhin kanta-alue on se Mikkelin seutu ja se Marjoniemen tieno, vaikka ei sitä oikeastaan nykykartoilta edes löydykään sitä. No, Ylä-Savon väiseset on tosiaan sitten oma tarinansa, ja ei tätäkään olisi voinut tietää ilman DNA-testiä. Eli Ylä-Savon väiseset ei kuulu tähän samaan väisesukuun ollenkaan, vaan niillä on ihan erilainen isälinjainen tausta. Se sukunimen syntyhistoria tietysti on se, että onko niillä äidinpuolinen yhteys, niin se on täysin mahdollista, koska mitään muutakaan järkevää teoriaa ei voitu osoittaa. Eli muuten kaikki väiseset näyttää, no se Nurmeksen haara nyt se tulos oli poikkeus, mutta muuten näyttää olevan sama Etelä-Savon väisesukua, mutta tämä Lapinlahden Väisälänmäeltä lähtöisin oleva suku on sitten eri alkuperää. Ja tosiaan silloin 1610 kieppeillä Kansikaisen nimi, Paavo Kansikainen, muuttuu sitten Väiseseksi. Ja mikä siinä tavallaan olisi selitys, niin ei sitä nyt oikein muuta järkevää löydy, kuin että se on sitten äitinsä puolelta ehkä ollut väisesukua, tai sitten jostain kumman syystä sellainen nimi olisi sitten omaksuttu vaan käyttöön. Kansikainenhan on kadonnut nimi, eli sitä ei ole nykynimistössä ollenkaan, mutta isällinen DNA osoittaa, että ne on Juvalta ja ne on Leinosia alun alkaen. Ja yksi juvalainen kantasuku ja ylipäänsä se Anttola, Puumala, Juva-alueella isoimpia muinaissukuja, joka näyttäisi olevan jo 1100-luvulta peräisin tai 1200-luvun alusta siinä se Leinosen suku. Taisi olla 1100-luvun puolelle nyt siirtynyt se aika-arvio. Ja Leinohan viittaa taas sitten siihen surumieliseen, haikeaan tämmöiseen, eli kuuluu muinaissuomalaisiin etunimiin. Ja jossain vaiheessa keskiajan puolella 1400-luvun lopulla, 1500-luvun alussa suurin piirtein ehkä joku Leinonen on omaksunut lisänimeen Kansikainen, ja jostain sit syystä siinä 1600-luvun alussa, ehkä noin 100 vuotta se nimi on kerinyt olla tai vähän alle, tämä Kansikaisen nimi, niin ne muuttuu sitten Väiseseksi. Eli käytännössä isällinen DNAn perusteella Ylä-Savon väiseset on niin kuin alun alkaen Leinosia, kun se Kansikainen jää välivaiheeksi. Ja aikaisempi yksi teoria oli siitä, kun siinä esiintyi yhtiömiehenä semmoinen Antti Viisa niminen mies tosiaan 1500-luvulla näillä kansikaisilla, että tämä olisi voinut olla tavallaan näitä samaa sukua ja siitä Viisasta olisi muuttunut se Väisänen, mutta se on nyt kumottu, kun tutkin tosiaan noita ihalempisten sukua ja osoittautui, että tämä Antti on itse asiassa ei Viisa, vaan Vesa, ja hän on tosiaan lisänimi Antti Ihalempinen Vesa, joka ei liity millään tavalla Väisesiin, vaan hän on ihalempisten sukua, ja se muuttuu sitten lisänimen kautta Vesaksi, ja tästä polveutuu sitten tuolla Iin seudulla, se muuttaa se suku sitten sinne suuntaan, ja siellä tulee sitten Vesaset, ja siellä sissipäällikkö Pekka Vesainen, joka on ollut tosiaan siellä 1500-luvun loppupuolen Rappasodissa tunnettu hahmo, niin se näyttää tämä Pekka Vesainen polveutuva tästä ihalempinen Vesa-suvusta, joka ei liity tosiaan Väisesiin, vaan tuo teoria on pois. Eli tavallaan se ehkä todennäköisemmin antaa isomman mahdollisuuden sille, että se olisi kuitenkin joku äidinpuolinen yhteys näihin alkuperäisiin Väisesiin, mutta todentaa sitä ei
valitettavasti voi, koska me ei päästä sinne sekalinjaseen autosomaaliseen DNAhan millään kiinni 1500-luvulta. Ja mielenkiintoinen tietysti lisäjuttu liittyy tähän Ylä-Savon väisesiin se, että nämä Lapinlahden taiteilijahaloset on väisesiä isälinjaisesti, näitä Ylä-Savon väisesiä, koska sieltä on otettu tämä kuvataiteilija Pekka Halosen 2 sedän jälkeläisistä nämä DNA-testitulokset ja osoitti, että ne ei ole halosia ollenkaan, vaan väisesiä. Eli jossain kohti Pekka Halosen isoisän takana, oliko se nyt Olli Halonen silloin 1809 vai mitä syntynyt tämä Pekka Halonen 1865, niin isoisä Olli Halonen, niin hän on ainakin ollut jo tätä väisestä isälinjaa. Se voi olla aikaisemminkin tapahtunut se katkos, eli siellä ei ole Halonen ollut isänä, vaan Väisänen, mutta me ei tiedetä millä kohdalla se on tapahtunut, koska ei haaraudu sit ennen Olli Halosta yhdestäkään veljestä niin kuin nykypäivää yltävää mieslinjaa, vaan kaikki näyttää viimeisetkin sammuvan 1900-luvun aikana, eli ainoat kaikki mitä ne polveutuu Haloset tulee siitä Pekka Halosen isoisän jälkeläiset. Eli me ei taideta saada sitä verrokkia selvittämään tarkemmin, missä vaiheessa se Väisänen on ollut isänä. Mutta viimeistään silloin 1800-luvun alussa tai 1700-luvulla, miksi jo 1600-luvullakin jo sitten, mutta sellainen mielenkiintoinen juttu, että sinne tuli uusi sukuhaara Ylä-Savon väisesiin, joskaan se ei tai ollut nyt ihan yleisesti tunnettu, mutta on sitä muutaman kerran tuonut jo esiin. Tässä on Mika Hirvosen Leinosten sukuseurasta laatima kaavio Leinosista, ja siellä yhtenä oksana löytyy sitten Ylä-Savon väiseset. Eli tuolta löytyy Ylä-Savon väisesten oksa. Eli ne on kaikkein lähimpänä Pitkälahden Leinosia Anttolasta, ja sitten siinä on tämmöinen Petäjävedelle mennyt. Tämä Marttisten suku on eri Marttisia taas. Marttinen on yleinen nimi, jossa se on Martti etunimestä syntynyt. Petäjäveden Marttiset ja Kintauden Räihät, jotka on kaikkein lähintä sukua niin kuin Leinosista polveutuvista linjoista sitten näille Ylä-Savon väisesille. Ja sinne nyt, onko tuossa nyt vielä mukaan, on tuolla vielä tuo yksi haara, missä tulee sitten nämä Anttola-ikoset, jotka myöskin on muuttuneet sitten Leinosesta, sekä sitten Juvan pasaset. Sekin muuttuu sillä lailla, että Juvan pasaset ei ole sukua muille pasasille, kun siellä tapahtuu sitten 1600, niin se oli vuonna 1600, siellä on semmoinen Paavo Leinonen on yhden kerran merkitty Pasa Leinosena maakirjoihin. Ja sitten siitä menee reilu 10-15 vuotta, kun ne alkaa sitten esiintyä Pasasena sen jälkeen. Hän sekä hänen veljensä, eli se Paavon kutsumanimi on ilmeisesti ollut Pasa, se on yksi niin kuin Paavon vanhoja kutsumamuotoja, niin ilmeisesti siitä Paavo Leinosesta tulee sitten Pasa Leinonen, ja sitä kautta syntyy se Pasasen suku. Eli tämä on niin kuin näitä lähimpiä Ylä-Savon väisisten sukuja, jotka on alun perin näitä Leinosia. Tuossa oli 1210-luvulla arvioitu Leinosten yhteinen kantaisä, mutta se siirtyi tuosta vähän kauemmas uusimpien tulosten perusteella, kun tuli lisää. Mutta nämä väisisten kantahaarat tosiaan asiakirjeen alkaessa on tässä. Eli tämä Mikkelin Marjoniemi, eli tästä syntyy myöhemmin tästä Antti Väisäsen niin kuin maista ne Väisälänmäki, sielläkin on Väisälänmäki ollut siellä Marjoniemessä, eli se on talo numero 3, 4 Heikkili ja 5 Heinälä. Eli tästä Pekka, Ilari ja Sipi on ollut veljeksi, että Ilari on hyvin harvinainen nimi tuohon aikaan, mutta hänen nimi on tosiaan ollut Ilari, niin tästä tulee yksi sukuhaara, ja nämä on todennäköisesti nyt sitä porukkaa, kun saa vielä viimeiset yhdistykset tehtyä, mutta oletan, että tästä polveutuu niin kuin isolta osin nyt sitten ne myöhemmät Mikkeli-alueen väiset tästä porukasta, ja myös se Taivalanti-suku, joka oli siellä Marjoniemessä kaikkein pisimpään tavallaan. Oli sillä yksi Väisäsenkin haara 1800-luvulle asti, mutta näyttää, että siitä ei mieslinjaa ole sitten jatkunut, eli se olisi 1864 syntynyt Paavo Väisänen, saattoi jäädä viimeiseksi mieheksi siitä, koska en ole hänelle ainakaan, hän meni naimisiin, mutta kun ei ole digitoitu 1900-luvun alkupuolella noita rippikirjoja ja lastenkirjoja, mutta syntyneiden luettelota on selannut ja yhtään lasta en ole löytänyt heidän vaimonsa kanssa syntyneeksi, ellei niistä on johonkin muualle kadonneet, mutta muuttokirjoistakaan en löytänyt. Että semmoisen haaste tietysti on näissä 1900-luvun puolen tiedoissa, kun ei ole kaikkea digitoitu tuonne vielä Suomen sukuhistoriallisen yhdistyksenkään sivuille. Mutta tämä on todennäköisesti
tämä Marjoniemen tila on nyt se yksi keskeinen, johon todella monen sukuhaara tulee yhdistymään. Sitten meillä on tämä tavallaan Ristiinan puolen, se on sitä samaa Marjoniemeä, mutta osa siitä on Ristiinan puolta ollut ja osa Mikkelin puolta. Niin siellä on niinku Mauno ja Antti Väisänen, jos katsotaan tätä äskeistä, niin sielläkin on Antti Väisänen, suunnilleen samaa ikäisiä Antti Väisäsiä ollut siinä. Ja tällä on veli Mauno ja niillä on pojat sitten Antti ja Pekka. Ja tämä on niinku Marjoniemi kolmosta, mutta tämä on sitten Veikka-niminen talo Ristiinan puolelle. Ja tähän en ole toisaalta pystynyt yhdistämään myöhempiä haaroja, mutta tähänkin varmaan kyllä tulee yhdistymään. Ja sitten on tämä Parkkila, joka on sinne läheinen kylä sitä Marjoniemeä, niin siellä on kanssa tätä Maunoa ja Pekkaa näissä nimissä. Eli samantapaisia nimiä näillä haaroilla, mutta näillä osalla voi yhteys mennä sinne 1300-luvunkin puolelle. Ja Mikkelin Taipaleessa on ollut sitten kanssa Antinpoika Väisäsen tila 1, mutta tähän en ole vielä saanut yhdistettyä sitten myöhempiä haaroja. No tämä on tämä Olli Antinpoika Väisänen, on se Väisälän saaren Hirvensalmella sitten ensimmäinen kantaisä. Ja tähän nyt tulee ne Hirvensalmen haarat sitten menemään. Ja Hirvensalmen Väisäset on sellainen, josta tarvittaisiin mielellään myös lisätestejä, koska Hirvensalmella on ne kirjonkirjat tuhoutunut. Eli siellä on isoja haasteita siinä sukututkimuksessa sitten varhaisemmalla ajalla. Eli sieltä on hyvä saada, siellä on nyt tällä hetkellä 3 näytettä, joista yksi on sitten Hirvensalmelta muuttanut myöhemmin Juvalle 1700-luvulla ja samoin sitten Mikkelin puolelle yksi haara, että yksi on ainoastaan niitä Hirvensalmelle jääneitä. Onko täällä ketä Hirvensalmen Väisäsiä paikalla muuten? Ei taida olla, joo. Mutta yksi niitä kantahaaroja se on. Ja sitten tämä katoaa, ja tästä todennäköisesti tulee ne Pyhäjärven Väisäset, ja Pyhäjärvi on siis siellä Oulun läänissä. Eli täällä nimi osuu siihen, tämäkin on siellä Marjoniemen alueella sijainnut, mutta katoaa jo ennen 1560 vuoden verollepanomaakirjaa. Ja tämä verollepanomaakirja on ehkä keskeisin lähde 1500-luvun sukututkimuksessa, koska se on ainoa, millä pystytään paikallistamaan sitten näiden, missä nämä on asuneet, koska muutenhan nämä talot oli sijoitettu vaan neljänneskuntiin, jotka on jaettu kymmenyskuntiin, mutta verollepanomaakirja 1560-luvun alusta auttaa sitten löytämään, millä kylillä ne on asuneet ja parhaimmillaan talojakin paikallistamaan myöhempiä taloja. Siinä auttaa se, että 1660-luvulla, kun pidettiin uusi maantarkastus, niin laadittiin sitten vertailuluvut, jolla voitiin vertailla sitä 1560-luvun verollepanoa 1660-luvun maantarkastukseen. Niin sitten me päästään kiinni niihin taloihin. Ja 1643 pidettiin vielä välissä semmoinen ensimmäinen maakirja, jossa oli sitten nämä kylille niin kuin ihan nimet. Aikaisemmin kylillä ei esiintynyt nimiä juurikaan, että siitä lähtien ne alkoi sitten olla. Mutta tämä on yksi kantahaaroja ja tosiaan Marjoniemestä tämäkin lähtösi, mutta kuitenkin aika kaukasta haaraa Mikkelin jääneille. Eli todennäköisesti mennään sinne 1300-luvulle ennen kuin yhdistyy. No sitten tämä Virtasalmen Väisälä on nyt sitten yksi. Eli tämä puuttuu, verollepanomaakirjasta on jostain syystä jäänyt pois, muutamia taloja sieltä puuttuu. Ja tästä nyt polveutuu käytännössä ne Virtasalmen ja Juvan alueen väisäset. Siis Juvan väisäset tarkoittaa niitä, ketkä on jo aikaisemmin 1700-luvulla tai aikaisemmin Juva-alueella. Toki Juvalle on tullut sitten myöhemmin muitakin väisäsiä muualta. Mutta tässä on tavallaan ne keskeiset haarat. Ja nyt sitten tavallaan ollaan siinä tilanteessa, että Kainuun väisästen sukuhaarat täytyy yhdistyä myös joihinkin näistä. Eli Kainuun väisäsillä ei ole yhtä yhteistä kantaisää, eli joku mies olisi tullut vaan Kainuuseen ja kaikki polveutus siitä, vaan näyttää sille, että Kainuuseen on tullut useita eri miehiä, koska Kainuun väisäsiltä ei löydy yhteistä oksaa, joka yhdistäisi kaikki Kainuun väisäset toisiinsa. Yksi vanha teoria oli se, että ne olisi tullut Pyhäjärveltä, mutta se on nyt sulkeutunut varmuudella pois. Eli se Pyhäjärvi, joka noin muuten oli semmoinen portti Kainuuseen monilla suvuilla. Eli ensiksi moni savolaissuku meni sinne Pyhäjärvelle Oulun lääniin ja siitä sitten jatkoivat matkaa joko syvemmälle jokilaaksoja pitkin tai Kainuuseen, mutta se ei väisästen kohdalla nyt ole mahdollista, eli ne ei voi polveutua sieltä. Ja sitten toisaalta todennäköisesti ei myöskään tästä, koska tästä näyttäisi tulevan ne Mikkelin alueelle jääneet väisäset. Tämä jää hyväksi vaihtoehdoksi sille, mistä voi tulla osa ainakin Kainuun haaroissa tästä haarasta, koska tähän ei ole toistaiseksi voitu yhdistää sitten muita linjoja. Samoin kuin tämä jää yhdysvaihtoehdoksi osalle väisäsistä,
Eli nyt tavallaan nyt se edessä on tämä aukkojen paikkaaminen. Ja tässä on yksi vaihtoehto myös, mutta kaikki varmasti kainuuhaarat ei tule samasta kantaväisesistä, vaan niitä tulee useammasta eri haarasta. Tästä Hirvensalmen Väiselän saaren haarasta eivät voi Kainuun yksikään haara polveutua, se on DNA perusteella selvää. Samoja väisesiä kyllä, mutta sen verran kauempaa, että ei voi yhdistyä niin lähellä, että tuohon taloon. Ja tästäkään ei, kun tästä tulee Pyhäjärven haara sitten. Ja sitten ei myöskään Virtasalmen haarasta, eli ei sillä käytännössä joku taisi olla 3 eri kantataloa, johon täytyy sitten yhdistyä nämä Kainuun haarat. No Väisesten DNA-puu näyttää tällä hetkellä tältä, eli tuo ylin oksa, tässä ei mennä nyt tuon kauemmaksi, totta kai se DNAhan kertoo ihan sinne ihmiskunnan alkuun Afrikkaan asti sen ketjun, mutta lähdetään tässä nyt tuosta vaiheesta, kun ne on tullut Savoon. Eli Etelä-Karjalan puolella tai sitten Kymenlaaksossa olisi ollut tuo 900-1000-luvun kieppeillä tässä tämä kantaoksa, ja siinä on niin kuin 3 haaraa. Yksi niistä on Kouvolan liikkasten suku, ja tässä toisessakin oksassa löytyy liikkasia, eli sieltä löytyy Suhoset, Jorosista on alun perin ollut liikkasia, ja Suhosten lähisukuna sieltä löytyy Rissanen, joka on savolaissuku. Mutta sitten löytyy sitten myös esimerkiksi Anttolan rasat kuuluu sitten tonne, ja sitten sinne kuuluu Virolahdelta, Koivistolta suku, ja Puumalasta Kohtrut Luumäeltä, Ylä-Savon Kaarakaiset, Vehkalahdelta löytyy tulos, jopa Suursaaresta, Lappeelta, ja sitten siellä on vielä Ristiinasta Rantalainen. Eli noin 1000-luvulla syntyneen oksalla on todella laaja jälkeläislevintä Savon Etelä-Karjalan alueella. Eli ja sitten jopa tuolla niinku Suomenlahden saaristossakin, kun Suursaaresta, mutta sinne on varmasti sitten muutettu myöhemmin. Mutta tosiaan Anttola Rasa, nämä Suhonen Rissanen, jotka ilmeisesti aiemmin liikkasia, on tätä, niin tässä sitten herää kysymys, että kun noin 1000-luvulla yhtyy 2 Liikkasen nimellä tunnettua linjaa, niin voiko sillä taustalla olla oikein vanha muinaissuku, tämä Liikkanen sitten. Se ei liity taas Liikasiin. Liikaset on eri suku sitten, joka Savossa on yleinen, koska ne on eri DNA-haaraa, Y-haaraa sitten ne, tälle linjalle yhteys menee kuitenkin sinne jonnekin muutama 100 vuotta ajanlaskun alun jälkeen, ei liian kauas, että voisi olla nimiyhteys. Mutta tässä kun ollaan noin 1000 vuoden päästä, niin siinä on ehkä pieni mahdollisuus, että se Liikkasen nimi ei ole sattumaa, vaan siellä olisi muinainen Liikkasen suku taustalla. Silloin tietysti se muuttaisi se asetelma siihen, että Väisestenkin kantasuku olisi Liikkanen, joka olisi ihan se vielä varhaisempi suku. Mutta tavallaan nyt sitten siinä, millä se voisi todistaa, on se, että täältä löytyisi lisää vielä niitä Liikkasen jälkeläislinjoja, joita voitaisiin ehkä osoittaa sitä, että se ei ole pelkkää sattumaa, että suhteellisen läheisellä linjoilla on se Liikkasen nimi. No, aika näyttää ehkä sen, ja ehkä pitää yrittää enemmän saada niitä sen alueen testejä. Totta kai pitää joka tapauksessa muutenkin saada, mutta myös tämänkin projektin kannalta. No sitten tämä Väisesten oksa, joka on tuossa tuo NBY 48133. Se on nyt 1330-luvulle tällä hetkellä. Aika-arvio sijoittaa sen kantaisän, jossa on nyt kaikki Etelä-Savon väiseset kuuluu niin kuin sen jälkeläisiin. Kainuun väiseset on siitä mielenkiintoinen tosiaan, että ne on juuri oksalla kaikki ne Kainuun sukuhaarat, mitä on testattu. Ja Kainuun tulokset tietysti, jos teillä olisi Kainuun väisesiä, niin suosittelen ottamaan lisätestejä, että me saataisiin lisää tarkkuutta ja ehkä haarautumisia Kainuun oksistoon, eli saataisiin niitä alaoksia sitten lisää ja lisätietoa siten taustoista. Eli meillä on nyt se tilanne, että kaikista muista Kainuun haaroista on 1 näyte, mutta Puolangan haaroista on 2, ja ne yhtyy siis 1500-luvun loppupuolella vasta keskenään. Eli ne on ihan sitä alusta lähtien nämä Puolangan 2 testattua haaraa, ja kaikista muista Kainuun haaroista on vain se 1 näyte. Mutta tosiaan nyt on mahdollista sitten, jos on miespuolisia tässä, niin ottaa, tai jos on tieto tai haluaa vielä soittaa varmistukseen, että esimerkiksi veli tai joku, kuka voisi antaa näytteen, on niitä haaraa, jos kiinnostunut ja saata se näyte, niin toki voin antaa näytepakkauksen myös mukaankin. No sitten meillä on 3 niin kuin alaoksaa tosiaan näitä väisesiä, josta vasemmalla on nyt se Pyhäjärven haara, joka sinne Mikkelin Marjoniemeen menee sekin. Ja DNAn perusteella saatiin tuo selville, että tämä Kaavin väiseset kuuluu Pyhäjärven jälkeläisiin. Eli käytännössä Kaaville on tultu sieltä Pyhäjärven suunnasta sitten. Eli vähän niin kuin
yllätys ehkä siinä mielessä, että sitä Pohjanmaan puolella on tultu sitten kaaville, mutta käytännössä DNA osoitti sen niin kuin ihan varmaksi, että se kuuluu sinne kaavin haarojen, niin kuin kaavin sisähaaroihin se ei kun siis Pyhäjärven sisähaaroihin se kaavin haara niin päin tietenkin. Sitten meillä on tämä Mikkeli Marjoniemen väisesten haara, joka olisi noin 1440-luvulle se aika-arvio tässä vaiheessa näiden keskinäinen yhteys. Siellä on nyt sitten Haukivuoren väiseset. Haukivuoren väiseset ei tosiaan kuulu Virtasalmen väisesten jälkeläisiin, vaan kuuluu tänne Mikkelin väisesten jälkeläisiin. Sitten siellä on Mikkeli Asilan väiseset, Mikkeli Ihastijärven väiseset, joka on niitä uusia näytteitä. Ja sitten sinne kuuluu Laukaan väiseset, eli Keski-Suomeen mennyttä haaraa, jotka on myöhemmin muun muassa Paatelaisen ja Kumpulaisen nimillä. Eli siellä vaihtuu se talon nimien mukainen nimet. Ja sitten Muolaan väiset, näitä uusia näytteitä, eli sieltä Karjalan puolesta. Tavallaan tämä nyt taas todisti sen, että myös ne Karjalan väiset on samaa alkujuurta, mutta ne on Savosta sinne menneitä. Olkoonkin, että väisisten varrempi juuri on ehkä Etelä-Karjalan puolella, mutta siellä Kannaksella oleva Muolaan haara, niin se on Etelä-Savosta menneitä väisesiä sitten. Ja sitten nämä Mikkeli Marjoniemen Taivalanti-suku, joka nimenvaihdoksen kautta syntyy väisesestä, niin on niissä Mikkeli Marjoniemen haaroissa. Ja sitten tosiaan vielä tämä Hirvensalmen haara on kanssa osoitettu, että se polveutuu sieltä niin kuin vähän lähempää kuin muut haarat, ja se on siellä alaoksana vielä tästä Marjoniemestä polveutuvista väisesistä. Eli ne Hirvensalmelle mennyt linja on siellä niin kuin myöhempiä alaoksia. Ja sitten meillä on tämä Virtasalmen väiseset, ja johon kuuluu Juvan väiseset, niiden haara 1420-luvulla olisi taas niin kuin aika-arvion perusteella niiden yhteys sitten. Eli tällä tavalla tämä väisesten puu on niin kuin rakentunut, ja nyt sitten tietysti lisätulokset täsmentää sitä, ja toisaalta tämä asiakirjatutkimuksella pitää luoda nyt ne aukkopaikat paikata siinä, mihin on nyt arvioitu, että joku sijoittuu, niin saa sinne vielä ne teoriat. Kaikkihan me asiakirjoista löydetään, mutta sitten pitää tehdä olettamuksia, että kun DNA osoittaa näin, niin todennäköisin ratkaisu tähän on tämä, että kaikkihan ei saa aivan varmasti selville, vaan pitää ottaa se todennäköisin ratkaisu sit niissä, missä ei tavallaan löydetä aivan 100% varmuutta, mutta ainakin kaikki on tehtävä niin, että se ei saa olla ristiriidassa tämän rungon kanssa, eli mihin ne haarat on sijoituttava mihin kohdille. No kyllä tämä varmaan oli tässä, niin joo, kiitos.